Eu ir dar um bruxo ali. No, no lano te päivä ja tälleen. Miten mä oon tehnyt ahkseksi? Vittu ainakin sotkuin, että kapihalle jos ei muualta. Huomioon, jos nuo lauvat laittaisi kunnolla. Mitä on tuosta pallosta purettu ja tänne on semmoinen pallos yhden seinän poikkeen. Toinen on näin lähetä teidän he. Että tälleen. Ja sitten näitä voisi olla hioman. Nähän tulla naulakoksi. Tuossa on Longfran puutavarroja. Tuossa on tuo. Se on tuolla, ettei kaatopaikalla. Tälleen. Vähän jos ottaa yhden, niin suu oikein näitä vaaroita jo. Tänne ei tehdä mitään enää. Mitte enää. Kattokaa, kun hieno vasara. Löysin tuota kaapista. Mulla ei oo muita vasarata tällä hetkellä. Että tälleen. Joo, vois. Pari nalokkaa. No niin joo, voisin vähän kertoa siitä tämä nalokka mennä. Joo, eli nyt hioon vielä nämä, missä on sulle vaan pari, mutta tuolla. Hioon nämä vielä tämä. Ja sitten tullut koukku näihin. Ja sitten tullut sellaiset rimaat. Sopii. Laitettu vaikka tuohon tuohon seinälle. Tälleen. Tuo. Jos ottaa yli. Paikka istukka. Joo. Voiko tuohon saa huomenna siistimpään. Kuosiin, eikö hyvää yötä jokaiselle, eikö morjens.